Miten Touretten syndrooma vaikuttaa mun päivään? Täytyy muistaa, että jokainen päivä on erilainen ja tämä on vain yksi päivä mun elämästä. Ensin herään omasta huoneestani asumisyksikössä. Asun tuetusti, koska mun tikoiden takia tällä hetkellä olisi mulle vaarista asua yksin. Nousin ja tein aamutoimet. Hain pyykit. Ja sit mä hain lääkkeet. Touretteen ei ole täsmälääkitystä tai parannuskeinoa, mutta on muita lääkkeitä, joista voi olla joillekin apua tikkeihin. Aamukokouksen jälkeen mä pyydän ohjaajaa täyttämään mun juomapullon. Tällä hetkellä mä en pysty juomaan lasista tai mukista, koska tikoverten takia mä heitän ne juomat. Mä käytän juomapulloita tällaista vauvojen taikamukia. Mun ei kannata nyt itse edes täyttää niitä, koska siitä olisi vaan kauhean siivoaminen. Ja sit mä vaihdan vaatteet ja sit alkoi kokkiryhmä. Siinä oli aika paljon työvaiheita, joita mä en pystynyt Touretten takia tänään tekemään. Siis ilman, että kananmunat lentäisi ja sormet vääntyisi sähkövatkaimeen. Onnistuin mä kuitenkin esimerkiksi mittaamaan sitruunamehua, vaikka mä kyllä ruiskutin sitä sitruunamehua myös mun suuhun. Mä oon tosi taitava. Hyvä minä. Mä laitoin pyykkiä kaappiin ja tässäkin oli kyllä koprolaalia läsnä. You're just cashing. Wow. You're fucking idiot. Ja aloin valmistautumaan päivän kohokohtaa varten. Mä nimittäin järjestin yksityisnäytöksen elokuviin mulle ja mun torttikavereille. Wow, you stupid. Fuck you. Mä en ole voinut käydä pitkään aikaa elokuvateatterissa, koska mun tikoiret häiritsisivät muita katsojia. Usein muut ovat hämillään mun oireista. Siksi mä kannan kaudesta tätä lappua. Oli kyllä hyvä leffa ja kiva kokemus. Ja sitten vielä matka kotiin valmistautumaan seuraavan aamun viisauden hampaiden poistoon, joka piti Touretten takia tehdä nukutuksessa. Touretten vaikeuttaa mun elämää aika paljon, mutta kyllä mun elämässä on myös valtavan paljon kaikkea hyvää. Olen kiitollinen niin paljosta.